Se katsoi viinisuostus 2.0, mun nimi Ilkka Sireen, niin nyt on aika uuden viinisuostuksen. Viime kerralla maisteltiin erittäin messevää itävaltalaista punkkua, ja nyt siirrytään Valkkaria aivan toiselle puolelle maapalloa, hypätään uuteen Seelantiin, ja taklataan sieltä tämmönen kuin St. Clair Pioneer Block Chardonnay Sawcut Vineyard. Eli tässä näette tämän tuottajan nimen, joka on St. Clair, Pioneer Block, joka on tämän niin kuin sarjan nimi, eli niitä on useita eri viinejä tämän sarjan alla. Sitten tuossa alapuolella näkyy vielä, mä en tiedä zoomaako tämä kuin hyvin siihen, mutta lukee Chardonnay, joka on rypelelaike, ja Sawcut, joka on Block. Eli tämä itse niin kuin viinitarhan nimi. Ja Sawcut kuulemma, eikä tuli mieleen, että se tarkoittaa sahalla leikattua, mutta se tarkoittaakin jotain rotkon nimeä, joka on siinä jossain lähistöllä, niin se on siitä saanut sitten nimensä. Tosiaan 100% Chardonnay. Sauvignon Blanc uudesta Seelannista on vähän tuossa lähiaikoina ruvennut mulla nykiin, ja se ei oikein enää tahdo maistua, ja se on aika hauska, koska ennen on ollut tämmöinen ryhmä, joka on heittänyt tämmöisen vitsin kuin ABC-kerho, Anything but Chardonnay. Ja itsellänikin ainakin on lähiaikoina ollut tämmöinen niin kuin ABSB, eli Anything but Sauvignon Blanc -kerho. Chardonnay on aina maistuu ja maistuu. Nytkin voitaisiin katsoa tuosta lasiin hiukan Pioneer Blockia. Noin. Ja sitten maistellaan, että minkälainen meininki. Ja tosiaan nyt liikutaan myöskin aavistuksen isommissa hinnoissa, että tämä on melkein 20 euroa. Ja se on aika suolainen hinta viinistä, mutta se on aina hyvä välillä kokeilla vähän kalliimpia viinejä, sitten vähän näkee sitä, että onko se, miten se hintalaatusuhde kohdillaan ja näin, ja saa vähän referenssiä sinne, että pysyykö niissä kympin tuntumassa vai meneekö siihen 15, että missä se oma raja menee, että siinä hintalaatusuhteessa. Mutta haistellaan, mikä tässä on meininki. Eli tämä on käynyt tammessa aika runsaasti, eli tästä tulee semmoista tammista kermasta aromiin, myös tuommoista pientä maustisuutta ja tuommoinen trooppinen hedelmä viba siellä taustalla kummittelee. Eli tässä on selkeästi käytetty tammia, semmoinen tuhti valkoviini. Maistetaan. Hyvä hapokkuus, kuiva viini. Sieltä tulee tuommoinen, se tammi jatkaa, mutta sieltä tulee tuommoinen hauska mango, banana split meininki tuolla taustalla, joka on ihan miellyttävä. Tosiaan tää on vinkku niille, jotka haluaa kokeilla jotain uutta. Jos se Sauvignon Blanc sieltä uudesta Seelannista rupeaa teilläkin vähän nykimään, se on juonut liikaa ja haluaa kuitenkin kokeilla jotain muuta, mitä uudella Seelannilla tarjota, niin testatkaa St. Clairin Pioneer Blockin Chardonnay. Ja älkä antako se hinnan säikäyttää, aina hyvä testailla uusia vinkkuja. Ei muuta kuin ensi viikkoa seuraavaan viinisuostukseen. Morjes!